Tervetuloa avoimesti ohjelmaan. Minä olen Jouni Koskinen ja vieraana meillä on tänään Harivalan helluntaiseurakunnan uudehko pastori Vesa Leinonen. Tervetuloa. Kiitos. Miten pastorin työ on lähtenyt liikkeelle? Onko se aivan uutta ja erilaista kuin jossain muualla? No, kiitos kysymästä. Ei se kovin erilaista ole. Kyllä nämä helluntaiseurakunnat on aika samanlaisia. Koko tietysti vaihtelee ja toimintakulttuurikin jossain määrin, että on niissä eroja, mutta kyllä tämä työ tästä minusta on ihan mukavasti lähtenyt liikkeelle. Voin sanoa, että mukavasti on lähtenyt ja seurakuntakin on pitänyt hyvänä asiana. Mutta meillä on näissä haastatteluissa ollut tapana aloittaa ihan sieltä lapsuudesta niin pitkälle kuin muistaa ja haluaa kertoa ja voi kertoa. Aloitetaan sieltä, saat itse jatkaa sitten niin pitkälle kuin parhaaksi näet. Jos lähdetään liikkeelle ihan äitini tarinasta, isäni tarina, joskus kerroin sellaisessa metsälehdessä kuin Aarre, mutta äitini tarina on oma tarinansa ja se on myöskin jollain tavalla osa mun tarinaani. Äitini jäi isästään orvoksi jo ennen kuin ehti syntyäkään. Hänen vanhempansa seurustelivat ja suunnittelivat avioliittoa. Äitini oli tulossa maailmaan, mutta puoli vuotta ennen hänen syntymäänsä hänen isänsä menehtyi tapaturmaisesti. Kukaan ei oikein tiedä, mitä loppujen lopuksi tapahtui, mutta äitini isä löydettiin kuolleena saapas kädessä suuren sonnin aitauksesta. Se tapahtui Porin kyläsaaressa ja elettiin tuollaista kuohuvaa ja levotonta 30 lukua. Jotkut ajattelivat, että se oli murha, että hänet oli heitetty sinne aitaukseen, eikä hän päässyt sieltä pois. Hän oli ilmeisesti edellisenä iltana kavereittensa kanssa vähän nauttinut alkoholia ja sitten illan lopputapahtumat on vähän epäselviä. Joko hän oli itse kiivennyt sinne aitaukseen katselemaan sitä sonnia, kylän lapset oli sitä kiusanneet, se oli vihainen, tai sitten kuka ties hänet oli sinne heitetty. Ihan selvä näkijäkin huudeltiin apua, mutta eikö se näkijä ollut sitten tarpeeksi selvä vai mistä johtui, että asia ei selvinnyt koskaan, se jäi selvittämättömäksi. Mm. Mutta äitini oli siis puoli orpo, kun hän syntyi maailmaan ja hänen äitinsä ei niissä olosuhteissa oikein jaksanut hoitaa häntä. Oli elämässä sen verran raskaita hetkiä. Ja niinpä äitini annettiin enonsa perheeseen kasvatettavaksi. Ja siellä hän sitten kasvoi lapsuutensa ja nuoruutensa. Se oli hyvä perhe. Ja siellä oli muitakin tällaisia vastaavia tapauksia. Ja äitini meni nuorena naimisiin, sai kaksi lasta. Asui välillä Savossa Kiuruvedellä ja sitten asui Helsingissä. Mutta niin siinä kävi, että hänelle tuli avioero erinäisistä syistä johtuen. Jäi yksin huoltajaksi kahden pienen lapsen kanssa. Palasi Helsingistä takaisin Eurajoelle ja osti talon. Ja siellä sitten teki Eurajoella työtä ja eli elämäänsä. Ja se oli aika harvinaista siinä 50-luvun lopun ja 60-luvun alun tietämillä, että oli tällainen tilanne, koska silloin oli paljon näitä ydinperheitä ja tällainen yksinhuoltajuus, mutta se oli aika harvinaista. Joo, varmaan. Ja jossain vaiheessa sitten isäni ilmestyi kuvioihin. Hän tuli komennustöihin Eurajoelle ja tapasi äitini siellä työpaikalla. Ja tarina kertoo, että kun hän meni sitten ensimmäistä kertaa äitieni tapaamaan, hän meni humalassa. Ja äitini erinäisistä syistä johtuen ei oikein alkoholin käyttöä sietänyt. Hänellä oli siitä aika ikäviä kokemuksia. Hän vihasi viinaa ja hän sanoi isälleni, että
Humalassa ei tarvitse sitten enää tänne tulla. Eikä isäni tullutkaan. Ilmeisesti hän käytännössä lopetti viinajuonin siihen. Ja myöhemmin sitten lopetti tupakan poltonkin. 3 askia norttia meni päivässä, mutta se loppui kuin seinää. Ja tällainen oli sitten se tilanne. He menivät naimisiin. Sitten minä synnyin ja sitten syntyi vielä myöhemmin nuorempi sisareni. Asuimme Eurajoella, se oli sellaista mukavaa yhteisöllistä elämää. Tiivis kyläyhteisö ja äitini sukulaisia siinä ympärillä. Ja vaikka oli vain muutaman vuoden vanha, kun sieltä lähdettiin, niin muistan sieltä monia hyviä ja kauniita asioita. Ja vietin siellä myöhemmin sitten joitakin kesiäkin ihan niissä tutuissa maisemissa. Muutto tuli Kokemäelle. Isälläni oli siellä tällainen perintötila. Hän oli ostanut sisaruksilta ne sisarosuudet ja sitten hän osti vielä toisen maatilan ja kävi kodin ulkopuolella töissä, mutta siinä sivussa sitten pyöritettiin tätä maatilaa. Meillä oli paljon erilaisia eläimiä, oli lehmiä, oli sonneja, oli sikoja, oli kissoja, oli vaikka mitä. Ja äitini hoiteli sitten tätä karjaa ja näin ne vuodet siellä Kokemäellä sitten lähtivät liikkeelle minunkin osaltani. Se oli aika muutos, koska se oli hiukan siellä syrjässä, Kokemäen Ylistarossa. Siinä oli naapureita vähän harvemmassa kuin siellä Eurajoella ja ei niitä sukulaisiakaan ollut samalla tavalla, mutta kyllähän sieltä sitten ystäviä ja ikätovereita löytyi. Ja äidilleni tämä muutto oli varmaan aika kova juttu, se vaati sopeutumista aika paljon. Kokemäellä oli joskus sellainen sanonta, että joen tuomaa ei hyväksytä paikkakuntalaiseksi vielä 10 vuoteen. Ja ehkä hän koki jotain tällaista ulkopuolisuutta sitten siellä eläessään. Maatilalla oli paljon töitä, sieltä työt eivät loppuneet, ei tekemällä eikä varsinkaan tekemättä. Mm. Siellä kyllä oli kaikenlaista ja kaikenlaista harrastusta oli ja siinä sitten kun siellä asuimme, niin suvussa sattui muutamia kuolemantapauksia, hyvinkin läheisiä kuolemantapauksia ja ne jättivät jollain tavalla varmaan meihin kaikkiin haavoja ja traumoja. Tänä päivänä, jos opettaja tarttuu oppilasta kädestä, niin siinä on äkkiä psykologi ja terapeutti paikalla. Ja kriisiryhmä. Kriisiryhmä tulee paikalle, mutta näissä meidän tapauksissamme ei näkynyt kriisiryhmää, ei terapeuttia eikä psykologeja yhtään missään. Mutta niin, siitä täytyy selvitä haavat nuolla ja elämässä mennä eteenpäin. Ja ne vuodet siinä sitten vierivät. Meidän perheemme oli luterilainen, siis kaikki kuuluivat luterilaiseen kirkkoon, mutta jossain vaiheessa äitini oli tullut henkilökohtaiseen uskoon ja tiettyjen ihmisten vaikutuksesta hän sitten ohjautui helluntaiseurakuntaan. Ja sinne liittyi myöhemmin myöskin vanhempi sisareni. Hän pyöri kai jonkun verran kirkon piirissä. Kirkon piirissäkin oli näitä nuoria uskovia silloin Kokemäellä 70-luvulla. Mutta sitten heistä tuli helluntailaisia ja se tietysti löi oman leimansa meidän perhe-elämäämme. Mä keskeytän vähän, kun mä jossain kohtaa ymmärsin, että teille tapahtui joku todella ikävä asia, mihin viittasitkin tuossa, että ei ollut auttajia eikä psykologeja eikä traumanhoitajia, mutta jos sä lyhyesti kerrot sen tosi ikävän asian velipojasta. Joo, eräänä lokakuisena päivänä tulin jostain sisareni kanssa ja siellä oli eräs kaverini paikalla ja siellä oli vanhempani paikalla kotona. Ja sain kuulla, että vanhempi veljeni on joutunut mopolla liikenneonnettomuuteen. Hän on jäänyt junan alle ja hän on kuollut. Mm.
hänen niskansa olivat menneet poikki, kun hän oli suorittanut aikamoisen ilmalennon. Hän oli ollut koulusta palaamassa ja tällainen tapahtuma, jonka muistan kuin eilisen päivän ja kaikki sen jälkeiset hetket. Sä olit silloin minkä ikäinen? Olin ensimmäisellä luokalla koulussa ja joo. Täytyy sanoa, että ei siellä koulussakaan opettajan taholta oikein niin kuin sitä ymmärtämystä pieni poika saanut, mitä olisi halunnut. Että niin nykyään pidetään ihan sillä tavalla, että jos jotain tapahtuu, niin opettajat pitää tai koululle kutsutaan joku puhumaan jotain näistä asioista, mutta ei silloin varmaan ollut semmoinen tapa. Ei yhteisesti eikä henkilökohtaisesti. Sanotaan näin, että muistan opettajan nimenkin vaan, niin tässä häntä mainitse, mutta sanotaan niin, että kyllä sen asian olisi toisellakin tavalla voinut hoitaa. Joo, joo. Mutta se oli sellainen tilanne ja siitä mentiin sitten yli, kun pakko oli mennä. Joo. Ei ollut vaihtoehtoja, elämän oli jatkuttava. Haavat mä nyt keskeytyn sinut tässä, mutta jos osaat jatkaa sun. Tarina jatkuu joo, tästä ja elämä jatkui. Siellä sitten tosiaan tämä uusioperhe eli ja siihen tuli mukaan tämä usko. Äitini ei ollut hiljaa uskostaan. Hän puhui siitä ja kyllä se jonkin verran tietysti kaikkinensa jännitteitäkin toi perhe-elämään. Paitsi uusioperhe myöskin tämä usko. Tuli tällaisia jännitteitäkin elämään siinä vaiheessa ja itse elin sitä omaa lapsuuttani ja varhaisnuoruuttani ja siellä oli paljon harrastuksia, olin urheilullinen ja välillä tuli tehtyä sitten sellaisia kupruja ja jippoja, joista vanhemmatkin joutuivat taloudellisesti vastuisiin, mutta se oli sitä elämää, kun energiaa koitettiin purkaa monenlaisiin asioihin. En nyt missään pahoilla poluilla sen kummemmin ollut, mutta yhtä ja toista tuli kavereiden kanssa puuhailtua. Niinhän se. Sitten tuli mopoaika siinä 2-13-vuotiaana. Mopojen virittelyt ynnä muut vastaavat ja jossain kohtaa tuli myöskin rippikoulu. No, minulla ei kauhean suurta kiinnostusta mitään rippikoulua kohtaan ollut, mutta se oli vähän niin kuin pakko mennä sinne. Se kuului kuvioihin ja kaikki kaverit menivät sinne. Ja minä menin siihen viimeiseen rippikouluun, mikä oli silloin syksyllä viikonloppurippikoulu. Olimme Köyliön Hopearannassa ensin leirillä ja siinä tapahtui sellainen asia, jonka aina muistan. Tarkoittaako se Hopearanta, tätä Harjavalan Hopearantaa, missä on tämä vanha? Sitäpä sitä ei. Joo, joo. Ja tuona viikonloppuna, kun me oltiin siellä Hopearannassa sitä leiriä viettämässä, niin Kokemäellä eräs meidän kouluumme tullut poika surmasi veitsellä lukiossa olleen isosiskonsa. Ja me luimme siitä lehdestä siellä leirillä, kun kännyköitä ei tietysti siihen maailman aikaan kellään ollut. Se oli aika pysäyttävää, mutta en usko, että kukaan meistä rippikoululaista ainakaan näin niin kuin olisi maininnut, että tässä nämä ikuisuusasiat kovin paljon tulivat mieleen, mutta jokainen mietti tietysti omalla tavallaan niitä. Kaikki me siellä rippikoulun lopussa sitten kirkon alttarilla muistaakseni lupasimme lähteä Jeesusta seuraamaan, mutta mä luulen, ettei meistä kukaan siinä tilanteessa sitä ratkaisua tehnyt. En tiedä, onko kukaan muu tehnyt kuin minä, mutta tämä oli talon tapa silloin ja rippikoulu käytiin. Jotain hengellistä vaikutusta tuli, mutta se jäi sitten vähän niin kuin pimentoon, kun elämää elettiin eteenpäin. Mutta sellainen tietynlainen, voisiko sitä sanoa etsikon ajaksi, niin se oli koko ajan niin kuin siinä nuoruudessa jotenkin päällä. Eli jonkinlainen kaipuu johonkin, kaipuu jotain todellisempaa kohti ja elin etsikkoaikaa ja menin lukioon. Siellä oli näitä suuria maailman uskontoja uskonnon tunneilla käsittelyn kohteena ja niissäkin oli jotain kiehtovaa hindulaisuudessa ja muussa, mutta Kokemäellä ei näitä hinduja paljon nähty, joten se siitä. Mutta sitten kun tuli kesä 1984,
niin siinä tapahtui se suuri muutos minun elämässä. Että se etsintä loppui. Se loppui siihen, että menin Poriin Jeesus-festivaaleille, joita Porin helluntaiseurakunta siihen aikaan järjesti. En enää muista, miksi menin sinne, mutta sain kuulla tällaisista tilaisuuksista. Aikaa kuluu, mutta ihmettelen kyllä, että minkä takia sä sinne menit. Niin, oliko se sitä vaan sitä kaipuuta ja sen johdosta sitten, vai kertoko sulle joku, veiko sut sinne joku? Joo, mulla oli tietysti kodinperintönä jonkinlainen käsitys asioista, koska äitini, kuten sanoi, ei ollut hiljaa uskostaan. Mm. Ja kävin joissain helluntalaisten tilaisuuksissa, teltoilla ja muilla, ja mietin sitä uskon ratkaisua. Ja 9. luokan uskonnon kirjassa oli näitä suuria hengellisiä vaikuttajia, käsiteltiin näitä Henrik Rehnqvistia ja muita, ja niissä puhuttiin tällaisesta elävästä uskosta, ja kai mä sitä kohti hapuilin sitten ja kaipasin jotain tällaista. Ja erinäisten vaiheiden jälkeen tosiaan löysin itseni sieltä Jeesus-festivaalien teltasta. Menin sinne, kun sain kyydin eräältä henkilöltä, jolle olen tietysti hyvin kiitollinen, että hän sen kyydin tarjosi. Ilman siitä ei ehkä asiasta olisi tullut mitään, kun ei ollut ajokorttia itsellä vielä. Ja vanhempi sisareni oli siinä mukana. Siellä saarnasi Hannu Vaurula ja Timo Närhi, tällaiset helluntaiherätyksessä aika tunnetut ja silloin varsin vauhdikkaat julistajat. Ja katsoit, että jaa, tämä usko voi niin kuin tällaistakin olla, että tämä on jotain erilaista. Ja siellä oli paljon väkeä, suuri teltta täynnä ihmisiä, oli paljon nuoria. Se oli sitä 80-lukua ja siellä sitten menin tosiaan rukousteltaan, kun tilaisuuden lopuksi pyydettiin niitä, jotka haluavat antaa elämänsä Jeesukselle, niin tulemaan sinne. No ensimmäistä kertaa elämässäni tein tällaisen ratkaisun. Ensimmäistä kertaa elämässäni minulle julistettiin synnit anteeksi. Ja se oli Mauri Iljanto, Porin helluntaiseurakunnan nuorisopastori, joka siihen tuli. En häntä tietysti silloin tuntenut, mutta hän sanoi, siteeraten Johanneksen evankeliumin 6. lukua, että sitä, joka minun tyköni tulee, minä en heitä ulos. Ja toden totta, mua ei heitetty ulos, ei siitä teltasta eikä Jeesuskaan heittänyt ulos, vaan otti vastaan. Siinä teltassa oli joku nuori tyttö, joka teki samanlaisen ratkaisun kuin minäkin, ja hän sanoi, että tämä oli niin mahtava juttu, että mä voisin tehdä tämän vaikka heti uudestaan. Eli jotain me koettiin siinä, jotain todellista, ja täytyy sanoa, että kyllä mä kuljin varmaan seuraavat 2-3 kuukautta aika lailla euforisissa tunnelmissa, että oli se niin kuin mahtava asia, että ikinä en ollut mitään kokenut, enkä oikeastaan sen jälkeenkään, paitsi ehkä silloin, kun täytyin pyhällä hengellä, se oli jotain siihen verrattavaa, mutta kyllä tämä oli niin kuin ihan ainutlaatuista. Että en usko, että mikään psykologi voi selittää tätä, kyllä se oli Jumala, joka teki sen, antoi synnit anteeksi, antoi uuden elämän, antoi varmuuden siitä, että mä oon hänen lapsensa. Ja kun se pitkä etsiminen ja se hapuileminen ja se harhaileminen päättyi tällaiseen, olisiko se voinut paremmalla tavalla enää päättyä kuin siellä Jeesus-festivaalien teltassa? Oliko sä muuten siinä vaiheessa, kun sä annoit elämän Jeesukselle, niin saiko sä heti pelastusvarmuuden? Kyllä se oli mulle niin kuin... Että siitä joutunut niin kuin kyseleen ja etsimään. Ei, eikä sen jälkeenkään ole pahemmin tarvinnut kysellä. Että kyllä se tuli semmoisena varmuutena, niin kuin Raamattu puhuukin pelastusvarmuudesta. Mm. Niin se tuli mulle siinä hetkessä. Ja henki itse todistaa meidän henkilön kautta. Niin. Kyllä siellä se todistus oli. Ja mä tarvin tämmöisen kokemuksen, kaikki ei saa sitä yhtä voimakkaana tunnetasolla. Mä tarvin tämmöisen kokemuksen, se oli mulle täysin välttämätön. Et jos mä en olisi kokenut oikein mitään, niin mä luulen, että se kaikki olisi jäänyt siihen. Ja sitten olisi jatkettu toiseen suuntaan. Ja senkin takia mä tarvin tämän kokemuksen, että uskoon tullut jälkeen sitten arkikin tömähti aika raskailla saappailla elämää ja tuli yhtä ja toista vähemmän mukavaa. Uskoa koeteltiin. Meidän suku ei ollut millään tavalla uskovaista. Äitini oli meidän suvun ensimmäinen helluntailainen ja enemmän oli vastustusta, enemmän oli niitä, jotka ei niin kuin ymmärtänyt tämmöisiä asioita hiukkaakaan. Lahkolaisina pidettiin ja pahemmillakin nimillä olen kuullut kutsuttavan.
Ja isäni sisko, joka oli tällainen, sanoisinko Jumalan kielteen, oli sanonut äitini uskoontulon ja helluntailaistumisen yhteydessä, että onhan tuolla kirkkokin, mihin voisi mennä, että et se olisi ollut hyväksyttävää, mutta tällä tavalla sitä sitten jouduttiin niin kuin sujahtamaan siihen joukkoon tämmöisellä uudella tavalla ja näin mentiin eteenpäin. Niin mitä vuosikymmentä silloin elettiin? 80 sitä kultaista kasaria niin, elettiin. Silloinkin vielä oli nämä lahkolais nämä jutut hyvin. Oli ja paljon sen jälkeenkin. Niin, ja voi olla vieläkin joskus. Kyllä, tässä vielä ei kovin kauan sitten eräs äitinen sukulainen sanoi minua, että te, teidän lahkossanne. Joo, kyllä. Ja, niin. Ja lukio tuli käytyä ylioppilaaksi kirjoitettua ja jossain siinä vaiheessa alkoi tulla niin kuin semmoisia ajatuksia, kun mä pääsin niin kuin uskossa jälleen uuteen vaiheeseen, sanotaanko uudelle levelille, kun sain Pyhän Hengen kasteen, että mulla voisi olla vielä joku tehtävä niin kuin Jumalan työssä. No se oli täysin tämmöinen hahmottumaton ajatus, mutta jossain se siellä oli. Se tuli jossain kohtaa. Sitten mä olin siinä kesätöissä ja ennen armeijaa olin töissä ja siellä se pikkuhiljaa alkoi vahvistua. Sitten mentiin armeijaan. Ja siellä se alkoi niin kuin todella selkiytyä. Siinä on paljon mielenkiintoisia juttuja. Ja Annukan vaimoni sedällä Lasse Kangassalolla oli myöskin oma osuutensa näissä jutuissa. Silloin ei vielä Annukka tietenkään ollut mun elämäni kuvioissa, mutta Lassellakin oli oma osuutensa. Mutta ennen kaikkea Jumala puhui niin kuin minulle. Ja sitten alkoi tulla niitä vahvistuksia, että sulla on jotakin tehtävää vielä. Ja armeija käytiin siitä kesätöihin, sen jälkeen sitten Raamattuopistolle, silloiselle syyskurssille, Lahden Heikin viimeinen syyskurssi. Ja siitä sitten hyppyi ikään kuin tyhjän päälle Jumalan valtakunnan työhön. Tosin olin siinä vielä maallisissa töissä jonkin aikaa. Ja sitten olin kokoaikaisesti evankeliumin työssä. Kiertävänä julistajana kuljihelun tai seurakunnissa ja muuallakin puhumassa Jumalan sanaa. Ja 22-vuotiaana mut valittiin paikallisen helun tai seurakunnan vanhimmistoon. Ja olin evankelistana ja tein tätä julistustyötä. Ja tällä tavalla mentiin eteenpäin. Sitten tultiin eräiseen vuoteen 90-luvun alussa, joka muutti aika paljon mun elämääni. Oli niin, että mulla oli kesäkuun alussa parin viikon tyhjä jakso. Mulla oli sitten sen jälkeen telttakokouksia ja muita kokouksia, julistustehtäviä. Mutta siinä oli sellainen tyhjä jakso ja se tuli vähän yllättäen mulle. Ja mä ajattelin, että mähän voisin lähteä tässä kohtaa Eurooppa-aktio. Mä olin niissä käynyt ja olimme olleet Euroopassa auttamassa siellä paikallisia suomalaisia helluntai-seurakuntia ja lähetystyöntekijöitä. Mä ajattelin, että mä pyrin Albania-aktioon. Mutta se oli täynnä. Albania oli juuri vapautunut kommunismin ikeen alta. Ja sitten mä ajattelin, että mä menen Itävalta-aktioon. Ja se oli täynnä. Mä ajattelin, että no, ei tässä sitten lähdetäkään mihinkään. Mutta sieltä Itävalta-aktiosta tuli kuitenkin sitten soitto takaisin ja siellä oli eräs tuttu henkilö, joka sanoi, että kyllä mut voidaan sinne ottaa niin kuin ylimääräisenä. Mutta se olisi ensin edellyttänyt sitä, että mun olisi pitänyt lähteä junalla halki Euroopan ja matkustaa Itävaltaan ja sitten taas aikanaan takaisin. Ja mä mietin, että ei, kyllä tämä on vähän niin kuin liian iso juttu lähteä sinne tämmöisen aktion takia, vaikka se muuten olikin mielenkiintoista. Mm. Että kyllä sinne täytyy helpommallakin päästä. No sitten ilmoitettiin, että itse asiassa mä voisinkin päästä siihen matkaan sillä tavalla, että vaikka autoon ei enää mahdukaan, niin sinne takakonttiin. Mä voisin matkustaa takakontissa. Mä ajattelin, että voihan mä lähteä vaikka takakonttimatkustajana sitten Itävaltaan ja no sinne lähdettiin sitten. Niin, sinne lähdettiin kaakkoin sitä valtaa ja se oli sitten alkukesää ja sinne tuli sitten
17-vuotias tumma kaunotar, nuori nainen. Ja tiesin hänet jo ennestään, mutta en tuntenut. Siellä me sitten kauniissa Itävallassa pidimme evankeliumia esillä kaduilla ja pidimme tilaisuuksia. Tämä nuori nainen, Annukka nimeltään, oli niin kuin musiikki vastaavana siinä aktiossa ja soitteli kitaraa. Ja minä sitten saarnailin ja pidin puheita ja tietysti niitä muutkin piti, ainakin todistuksia. No siellähän sitten alkoi tämä seurustelu hänen kanssaan. Annukka opiskeli siihen aikaan Jyväskylässä, oli hiljattain aloittanut opiskelut. Ja minä puolestani lähdin silloin syksyllä Keuruulle isoon kirjaan Raamattuopistolle jatkamaan teologian opintoja. Ja siellä meni se syksy ja sitten meni seuraava kevät. Ja sitten kesällä menimme Annukan kanssa avioliittoon. Liityimme ensin Jyväskylän helluntaiseurakuntaan, mutta sitten erinäisten vaiheiden kautta Jumala johdatti meidät Jyväskylän maalaiskuntaan, Tikkakosken helluntaiseurakuntaan, jossa oli suunnilleen Harjavallan kokoinen helluntaiseurakunta. Ja siellä sitten aloitettiin taas oman näköisensä evankeliumin työ. Jatkoin vanhimmistotyöskentelyä siellä Tikkakoskella. Olin evankelistana, Raamatun opettajana, olimme talonmiehinä, olin myöskin pastorina siinä seurakunnassa. Monenlaista tehtävää siellä. Ja siellä sitten perhekin alkoi kasvaa. Ja tultiin tilanteeseen, jossa piti ratkaista, että palaammeko Satakuntaan. Ja koimme Jumalan johdatukseksi, että me tulemme Satakuntaan. Ja haettiin sitten sitä asuinpaikkaa. Se löytyi Nakkilasta. Minulla oli siellä Tikkakoskella ollut välillä myöskin maallisia töitä ja opintoja. Ja sitten täällä Satakunnassa aloitin maallisen työn eräässä pienessä firmassa, jonka tuotantojohtajana työskentelin. Ja siinä sivussa tein evankeliumin työtä. Liityimme Nakkilan helluntaiseurakuntaan. Minut kutsuttiin siellä vanhimmistoon. Julistin evankeliumia, kiertelin seurakunnissa. Tein sitä maallista työtä. Perhe kasvoi edelleen. Ja sitten minut kutsuttiin Nakkilan helluntaiseurakunnan pastoriksi. Joo. Ja siitä alkoi pitkä työ rupeamaan. Joo. Minkä kokoinen perhe teillä on? Meillä on kaksi aikuista tytärtä, jotka ovat jo vuosia eläneet omillaan. Joo. Ja Nakkilan helluntaiseurakunnan työ rupeama kesti melkein 21 vuotta. Pitkä pätkä elämästä. Olen sanonut, että sellaisia jaksoja ei paljon tarvitse elämässä peräkkäin laittaa, kun elämä oli siinä. Ja monenmoista nähtiin ja koettiin sitten sen työrupeaman aikana. Annukka oli siinä jo Jyväskylässä oltaessa valmistunut ammattiin ja jatkoi sitten työntekoa täällä Satakunnassa. Ja sitten tuli se hetki, jolloin jälleen johdatus sai uuden käänteen. Elikkä koimme jo jonkin aikaa Annukan kanssa, että nyt meidän aikamme, työmme Nakkilan helluntaiseurakunnassa on tullut päätökseen. Ja samanlaista koimme Tikkakoskella, meidän aikamme siellä on päätöksessä. Tuli muutto. Ja ei siinä sitten mennyt kuin ehkä vuosi, kun alkoi tulla kutsuja helluntaiseurakunnista, kutsuja työntekijäksi, pastoriksi. Ja niitähän tuli sitten kaikkiaan 3. Ja niiden välillä piti ratkaista, minne me menemme. Ja lopulta sitten valikoitui tämä Harjavalta meidän. Hyvä, niin.
Kyllä, meidän seuraavaksi pastoraatiksemme. Työt aloitettiin viime vuoden syyskuussa ja nyt ollaan tässä hetkessä. Voi uskoa, että Jumalan johdatus on ollut sieltä nuoresta asti hyvin vahvasti matkassa. Monenlaista on ollut sellaista, joka kertoo hyvin selkeästi siitä. Mä oon annanut semmoisen mahdollisuuden, että saat semmoisen saarnan luontoisen evankeliumin pläjäytyksen vetää. Ei kuitenkaan mitään 30 minuuttia, mutta eikä 3 minuuttia, mutta jotain siihen välille. Lyhyestä virsi kaunis ja lyhyestä saarna kaunis. Olen tässä puhunut Jumalan kutsusta, joka tuli minun elämääni ja muutti minun elämäni. Jumala haluaa kutsua jokaista ihmistä. Raamatussa on kertomus sokeasta Bartimeuksesta, joka oli tien vieressä, kun Jeesus kulki ohi suuren väkijoukon kanssa. Bartimeus sai kuulla, että Jeesus on menossa ohi. Ja hän tajusi, että tässä on hänen elämänsä mahdollisuus. Ja hän huusi, että Daavidin poika, armahda minua. Siinä väkijoukko vaiensi hänet, niin kuin yleensä uskon asioiden ollessa kyseessä, niin sanotaan, että ei niistä tarvitse puhua, että antaa niiden olla. Mutta Bartimeus ei luovuttanut, hän huusi entistä kovempaa ja sitten Jeesus seisahtuu ja pyytää Bartimeusta luokseen. Ja siinä jotkut väkijoukosta sanovat, että olet turvallisella mielellä, että nousee, hän kutsuu sinua. Ja Bartimeus menee Jeesuksen tykö, hän saa näkönsä, hän saa syntinsä anteeksi ja seuraa sen jälkeen Jeesusta tiellä. Ja Jumala kutsuu jokaista ihmistä jossain vaiheessa. Ja kyllä ihminen sen tietää, koska Jumala kutsuu. Hengelliset asiat alkaa kiinnostaa. Se on hyvä merkki. Hyvä merkki. Ne alkaa kiinnostaa. Ja silloin ihminen joutuu valitsemaan, että antaako hän elämänsä Jeesuksen käsiin. Raamatussa on kertomus häistä, joihin kutsuttiin vieraita. Ja Raamattu sanoi, että ne vieraat alkoi yksi toisensa jälkeen estellä. Yksi sanoi, että minä otin vaimon, en mä voi tulla. Toinen sanoi, että minä ostin pellon, en mä voi tulla. Ja kolmas sanoi, että minä ostin härkäparin. Täytyy lähteä kokeilemaan niitä ja katsomaan, miten härät kiihtyy tuolla pellolla. Ja en minä voi tulla. Ne oli tekosyitä, keksittyjä syitä. Mä sanon, että ei kannata kehitellä mitään tekaistuja selityksiä sille, että miksi mä en voi tulla Jeesuksen tykö. Koska kun me kaikki kerran seistään Jumalan edessä, niin siellä ei kysytä näitä koottuja selityksiä. Siellä ei kysytä tekosyitä, miksi mua ei kiinnostanut tulla. Miksi mä en viittinyt tulla. Tai miksi mä en ollut kiinnostunut ainutkertaisen ikuisen sieluni kohtalosta. Ei semmoisia tekosyitä tarvita enää siellä, vaan siellä jokainen joutuu sitten vastaamaan siihen kysymykseen, että miksi hylkäsit Jeesuksen oikeasti, miksi hylkäsit Jeesuksen, kun hän kutsui sinua. Niin kannattaa tässä elämässä ottaa Jeesus vastaan, antaa elämänsä hänelle, vastata siihen kutsuun. Niin kuin minä tein ja niin kuin lukemattomat ihmiset on tehnyt, sitä ei koskaan elämässä tule katumaan. Meillä on tässä ohjelmassa ollut tapana, että soitetaan haastateltavan valitsema laulu. Olet valinnut jonkun laulun ja minkä takia? Se on tällainen Raamattuopiston kuoron laulama laulu, sain kutsun käydä kulkemaan ja se liittyy justi tähän kutsuun, josta puhuin ja jonka minä elämässäni sain. Kutsun lähteä seuraamaan Jeesusta, kutsun tehdä evankeliumin työtä, kaikki lähtee Jumalan kutsusta. Me ei voida tulla Jumalan tykö, ellei Jumala kutsu meitä. Ei meitä kiinnosta, me olemme hengellisesti kuolleita. Mutta kun Jumala kutsuu, niin silloin me voidaan lähteä kulkemaan ja yhä edelleen mä kuljen tätä samaa tietä, taivastietä. Niin tämä on musta niin tärkeä juttu, tämä Jumalan kutsu, että siitä kannattaa ihan laulaa ja se laulu kannattaa soittaa tässäkin ohjelmassa. Se on hieno laulu. Hyvä laulu. Laitetaan soimaan. Kiitos Vesa mielenkiintoisesta haastattelusta. En mä nyt paljon haastatellut kyllä. Kuuntelin vaan, mutta mielenkiintoista. Kuitenkin tällä kertaa näin, näkemisiin ja
kuulemisiin seuraavaan kertaan. Moikka. Kiitos, moi. You're not.